Kristus on tehnyt ihmisten puolesta. Näinhän se menee. Mä kuuntelen tässä Jukka Norvannon Raamattu kannesta kantaa. Siellä tulee tärkeä asia, roomalaiskirja. Roomalaiskirja 8. Aha, tuohon on jäänyt vielä yksi bisfenoli A juttu. Mutta mulla laukesi täällä kelloradio, se vanha uskollinen ystävä, mä joudun sen heittää roskiin, kun täällä oli ollut sähkökatkos joulun aikoihin, niin tulin takaisin, se oli täällä odotellut, että joku olisi laittanut hänet aikaansa niin pitkään, että se oli sitten saanut jonkun sydänkohtauksen ja sitten oli varmaan se pääkellopiiri jotenkin mennyt rikki, että se ei sitten toiminut siinä vilkku vaan 00, tai ei se edes vilkkunut, vaan oli vaan 00. Niin tästä pitäisi nyt tämä kertaa uusi. Onneksi joku lahjoitti mulle, oli jättänyt tuonne oven eteen mulle uuden kelloradio. Mä kattelin tosta jo vähän, mä purin täältä tämän ylimääräisen, tai revin tossa vaan, kun mä ihmettelin tätä hienoa toimintaa, mistä sitä aukeaa tosta. Revin ton CD-soittimen pois, mä aion tästä kyllä repii enemmänkin tuon CD-soittimen osia pois. Mä en nimittäin sitä tarvii. Vie vaan sähköä. Tehdään tästä semmonen sähkönsäästömalli. Mä jo katselinkin, mikä tässä on vikana. Se paljastui tuosta pienestä reiästä ja avataas tää, niin tekin näette, mikä tässä oli vika. Ennen kaikkea kiitoksia lahjoittajalle vaan. Sattui niin sopivasti, kun mulla hajossa on mun oma kelloradio. Mä heti jo sen menemään. Mä en alkanut sitä sen kanssa justeeraamaan. Että en saanut teille näytettyä, mistä tapauksessa oli kyse. Mutta mä yhdessä videossa tein siihen noin uudet näppäimistöt. Ja niiden osalta se olisi kestänyt maailman tappiin saakka. Siihen tuli nyt sitten hajos mikropiiri. Miten tämäkin on näin tehty, että ei saisi kunnolla avattua? No niin, ehkä nyt voit vähän nippusiteitä auki. Millähän kiinalaisten lapsityövoimalla tämäkin on kasattu, kun ei tänne aikuisen ihmisen sormet meinaa mahtua sisälle ollenkaan. Joku vikkelät. Täälläkin on muuten noit bisfenoli A-juttuja. Ne täytyy irrottaa täältä pois. Ei saa päästää tonne luontoon sellaisia ikäviä aineita. Ne sitten kertyy ihmisiinkin, kun ihminen on täällä luomakunnan huipulla, niin kaikki pikkuelukat sairastuu ensin ja sitten lopulta lehmät ja sitten ne on ihmisessä kaikki ne sotkut, niin tässä jo heti alkuvaiheessa pitää estää näiden kamojen päätyminen tuonne luontoon ja luonnon kiertokulkuun. Kyllä me ihmisetkin tuolla luonnosta se sapuska me saadaan, vaikka se tuntuu vähän ihmeelliseltä tänä päivänä, kun tuolta marketista vaan käy hakemassa tavaroita, niin siinä kyllä mä kohta saan näytettyä, mikä tässä on vikana. Purataan tavaraa täältä vaan pois tieltä. Tuosta vielä. Näin omaan käyttöön näitä voi korjailla, mutta pitäisi olla joku firma tai toiminimi, että voisi korjata muillekin. Lähtisiköhän se nyt toi CD-soitin irti. No siinä. Siitä irrotetaan noi bisfenoli A-härpäkkeet. Niitä kun on kertynyt laatikollinen, niin täytyy nä. Tässä on justiin halvalla tehty CD-soitin. Siinä on toi ohjauskisko toisella puolella, metalli ja toisella puolella tuommoinen muovihankaa, tuommoista peltiä. Ei yhtään hyvä. Sitten tää on se halvempi ratkaisu, että näitä hammasrattaita käytetään tämän
lukupää siirtoa, niin ei ole yhtään niin hyvä. Niin mikä tässä pitää vaihtaa ja korjata, niin on toi yksi konkka on pullahtanut. Se aiheuttaa hurinaa ääneen, niin se pitää vaihtaa. Se on tuosta virtalähteestä justiin, vaihdetaan siihen kunnon konkka, niin kyllä se sitten kestää taas 30 vuotta. Tämä on varmaan mun elämäni toinen kelloradio, mitä mä ikinä tulen koskaan tarvitsemaan. Se ensimmäinen hajos, mutta se hajos sen takia, kun ei ollut käyttäjää paikalla, kun se olisi tarvinnut käyttäjää. Tuossa se on se hurinaa aiheuttava kondensaattori. Se on nyt siinä esillä. Se on helppo kiskasta siitä irti ja auki. Laittaa sitä kuvausvaloa vähän lähemmäs. Noin. Onnistuu tuo kuvaaminen. Mistä mä nyt löydän tota näin pitkillä jaloilla varustetun kondensaattorin, kun mulla on tota kamaa, mikä on irrotettu vanhoista vehkeistä, niin eihän niissä näin pitkiä jalkoja on. Siihen täytyy nyt saada kunnon mahdollisimman iso, minkäs kokoinen, 25 volttia 2200 mikro. Eiköhän mulla joku 35 volttinen siihen varmaan löydy. Tää muuten on siellä tommonen pieni jäähdytyslevykin. Tuo sai vähän naurun aikaa minulta. Tuosta mä löysin tommosen 105-asteisen, ups se tippu, 2200 ja 35 volttia. Eihän tuolla varmaan 12 volttia suurempi tuo jännite oo, mutta onpahan nyt ainakin pelivaraa sitten, vaikka minkälainen jännitepiikki tulee. Se kyllä ei oikein, on tuossa jonkinnäköinen regulaattori, että ei varmaan kyllä sen yli kovin helposti pomppaa. Kyllä mä saan mahtumaan tän tähän, kun mä otin ton CD-soittimen pois, niin tähän mahtuu kunnon kondensaattori. Mä en siinä CD-soittimella tee tässä kohtaa yhtään mitään. Luotetaan se tänne paikoilleen nyt sitten vaan. Ei kauheasti kannata tässä kohtaa painaa, lähtee noi foliot vielä. Foliot vielä lähtee irti. No ja annetaan vähän tuorettakin tinaa sinne. Tuorettakin tinaa laitetaan sinne. Tulee siistimmät juotokset. Noin. Se on siinä. Onko täällä mitään muuta? En mä ole täällä ainakaan mitään havainnut. Tää on tämmöstä tyypillistä kiinalais... No mä voin nostaakin noi konkat kaikki pystyyn tuolta, kun ne on sen takia, kun täällä oli tää CD-soitin. Tonkin voisi laittaa vaikka jäähdytyslevyn. Mutta ei tää nyt niin paljon virtaakaan, että tää virtalähde vie enää, kun ei siellä ole sitä virtaa kuluttavaa CD-soittimen koneistoa. Noi konkat voi kyllä nostaa vaikka vähän pystyynkin tuolta. Tää nyt ei mitään tukesin standardia täytä. Kuitenkin tässä on otettu, tää vanhakin oli 105-asteinen, niin kuin noin tääkin lämpötilakesto sulta 105 astetta, että ihan hyvä ainakin noiden merkintöjen mukaan, mutta en tiedä mikä tuommoinen Honsing laatustandardi nyt sitten on, että ainakin tämä on selkeästi pullahtanut, ja jos tätä mittailisi, niin ei tässä olisi enää kapasiteettia, en näe tarpeelliseksi lähteä mittailemaan tällaista, kun se olisi ihan turhaa. Tuohon toi on saanut vähän jotain osumaa, siitä on toi kaiuttimen suoja ritillä, niin vähän muuttanut muotoa. Mä koitan sitä vähän pullautella auki. Siihen tarvii aika vähän paksua työkalua. Ehkä näiden pihtien avulla se voisi onnistua. Ei tästä kyllä hyvä tuu. Melkein
melkein voin sanoa, tämä vaan venyy ja paukkuu. Kemppä voin sanoa, että olisi voinut jättää tekemättä tämän homman. Nyt se on röpelöisempi toi pinta sitten, kun sitä täältä yrittää vetää tuon. Niin liimattu toi kaiutin, että se nyt on makuasia, että tykkääkö siitä, että se on sisään painunut vai onko se lähempänä sitä alkuperäistä muotoa. Antaa olla. Ei korjata enempää, muuten se vielä vikaantuu lisää. Jos riittävästi korjaa, niin kyllä kaikki vehkeet saa sitten rikki. Hauskana pikku ominaisuutena täällä on tämmönen muuntajalta tuleva toisio. Toisiojännite. Tässä on yksi jännite vaan käytössä, niin siihen on laitettu tämmönen ferriittirengas. Se on vähän niinku jälkiasennuksen näköinen. Se on jätetty tänne piirilevyn alle. Nyt kun tätä on avattu piirilevy, niin sitä on hankala saada auki. Ja yleensäkin se on nyt alttiina mekaanisella liikkeellä, eli nämä toision johtimet voi hangata tässä päällä makaavaa piirilevyä ja voi vaikka tulla jossain kohtaa oikosulku, kun jos tämä vaikka matkailuautossa joutuu olemaan ja sitten se liikkuu näin paljon, niin siinä voi vuosikymmenien saatossa niin tulla kulumaan noihin johtimiin. Mutta kotiolosuhteessa toi nyt varmaan saattaa kestää vähän pitempään, kun se ei joudu mihinkään liikkeelle alttiiksi. Näissä tämän päivän halvalla tehdyissä kulutuselektroniikkalaitteissa on luovuttu päänsääntöisesti kaikista piirilevyllä olevista vaihdettavista sulakkeista ja on siirrytty tuonne muuntajapakkaan sisälle sijoitettuihin lämpötilasulakkeisiin. Tässäkin se on mainittu 125 asteinen lämpötilasulake, eli kun tuo muuntaja saavuttaa tuon 125 asteen lämpötilan, niin sieltä sisältä laukeaa sitten tuo lämpösulake ja katkaisee virran tulon ensiölle, niin se on melkeinpä ainut semmoinen turvallisuusvaruste näistä tämän päivän halvoissa kulutuselektroniikkalaitteissa. Ei sitä ole aina edes merkitty näin hienosti niin kuin tässä on. Tuolla piirilevyllä aikoinaan on ollut vanhemmissa laitteissa, niissä on pienissäkin radioissa, niin niissä on löytynyt semmoisia vaihdettavia lasiputkisulakkeita, että ei vaihdeta sitä palannutta lämpötilasulaketta mitenkään tuolta muuntajan sisältä, kun se on siellä muuntajan käämityksiin laitettu, että se on vaihdettava sitten muuntaja kokonaan, jos se nyt sattuu hajoamaan. Yleensä se vaatii, että joku oikosulku tulee tuonne piirilevyymään, mutta huonompaan suuntaan, että ei ole ajateltukaan sitä korjausta näille laitteille, että kertakäyttökamaa ihan selkeästi, suuntaus on tämä. Löytyy täältä vielä sitten tämmöinen yksi selkeästi kuivunut 470 mikrofaradia, siis 16 volttia, 105 astetta. Se on aivan tuossa jäähdytyslevyn vieressä tuossa kohtaa. Siinä saa vähän varoa, että toi pieni pintaliitos kondensaattori niin tuo tuossa, niin ei lähde samalla kuin sitä juottaa. Se voi ihan hyvin tarttua vaikka ison juottimen kärkeä kiinni toi pieni kondensaattori. Sehän on kyllä. Kattelen, että onko se ihan rinnalle kytketty ton ison kondensaattorin rinnalle, joka on sitten läpijuotettu tuolla toisella puolella. Se vähän näyttää siltä. Et periaatteessa siinä ei kauhean suut vahinkoa tuu, mutta kun kondensaattorissa näyttää kyllä. Se on toinen puoli, se on tuossa keskellä tuossa kohtaa ton paikka, niin siihen mä löysin. Mä laitan siihen, mitä mä nyt löysin tosta, sain, on riittävästi not jalkoa, niin tosta ton 470 mikroa saman kokoinen kapasiteetilta, mutta jännitekesto on 35 volttia ja 105 astetta, niin sen mä koitan, siinä on sen verran riittävät ja pitkät jalat, että mä saan sen tuohon tällättyä tuohon paikoille. Yksi yleisimmistä, eniten käytetyistä kelloradioiden ja kellojen ohjauspiireistä on toi LM8560, mikä mulla tässä vanhassakin kelloradiossa oli, mikä nyt on hajonnut. Täällä ei kellon ajassa tapahdu yhtään mitään.
sieltä on, se ei askella ilmeisesti tuo prosessori enää, se on vainaa, siinä ei tapahdu mitään, että se vaatisi tuon mikropiirin vaihtamisen melkein. Se ohjaa tuommoista LED-näyttöä tässä tapauksessa. Se täytyy sanoa tämän kelloradion puolustukseksi, että tässä on vähän parempi tuota kellopiiri. Siinä on, tuossa näkyy toi, onko toi nyt 32 kHz kide näkyy tuossa. Sitten tuossa on prosessori. Siinä kyllä luultavasti voi olla tuon CD-soittimenkin tuota koneistoa ohjaava tai sähköaivot tuossa samassa piirissä. Mutta ainakaan tässä ei ole käytetty sitä normaalisti kelloradioista löytyvää piiriä, joka ohjaa näyttöä ja se ottaa taajuutensa. Onko siinä sisäänrakennettu kellogeneraattori vai ottaako se? Se taitaa ottaa kuitenkin 50 Hz verkkotaajuudesta sen tahdistuksensa. Että tämä on pikkusen vähän kustannetumpi siinä mielessä. Mutta pistetään nippuun tämä nyt se tuolla tuo uljas kondensaattori tuolla noin se johtajan takana on siellä se pödättää. Kun tässä nyt on tilaa pystysuunnassa reilusti, niin ei ole koolla paljon väliä. Katsotaan kun mä saan tämän nippuun, niin rätiseekö tämä verkkotaajuuden mukaan enää, kun tähän on vähän konkkaremonttia tehty nyt sitten. Katsotaan nyt, mitä tässä tapahtuu, kun tähän laittaa kytkeen jännitteet ensimmäisen kerran. Tapahtuuko tuolla virtalähteessä jotain kauhistuttavia asioita? Ei siellä tapahtunut mitään ihmeellistä. Ja täällä vilkkuu nyt kellonaika, niin kuin sen kuuluu. Tämä uhkailee jotain mua, että tämä pitäisi vastaanottaa taajuusmoduloitua lähetettä, niin stereona, tuossa on tuommoinen merkki, toivottavasti sen saa monotettua, koska se varmaan toi kohina tämmöisellä lanka-antennilla aika hurjaa varmaan. Virtalähde ainakin näyttäisi nyt tuo toimiva, pistää sitä kanalle, tuolta valitaan FM, niin kuin se kuuluu ollakin. Missä toi äänenvoimakkuus on tuolla? Sekin tuli kohdalleen, se ainakin hiljenee. Sitten tähän taajuutta sitten. Sieltä löytyy joku kanava. Ainakaan hurise enää niin kuin siihen vanhaan verrattuna, että se on aika mieletön. Kyllä tämä tuli kuntoon. Tota mä vähän nyt harmittelen, kun ei onko täällä, tosta löytyi monostereokytkin, että tuolla saa ihmeitä aikaan äänenlaadussa laittamalla tuon monoasentoon, niin silloin se kuuluu huomattavasti vähemmän häiriöitä. Nythän tästä puuttuu tietenkin tämä CD-soittimen koneisto, mitä mä en tosiaankaan tarvii. Tämä tarraki, mikä varoittaa lasersäteistä, on ihan hyödytön nyt. Tämän kannen mä säilytin tämän nyt liimaan tähän kiinni sitten, että ei mene pölyä tuonne sisälle. Niin siellä ei mitään CD-soitin kuitenkaan sisällä ole. Tästä tuli, eiköhän tämä ihan pätevä kelloradio nyt.